Are we ready to rock? Dust on crust 101. Niin, tossa tommonen, mihin toi vyöry on mennyt joskus? Vyöryaukko. Hyviä mäkiä. Thank you.
Terve! Tää on kyllä vakaa vehje. Tummitilla vähän erilaisena. Ota, siis mä lasken susta ohi, ota tähän vaan pari tarvittaa. Mee vaan, mä kuvaan pikku. Ja oikeelle! Oli. Siellä oli lunta. Parhaimmat lumet, mitä on löytynyt tälle reissulle. Joo. Tää kunnolla kiinni. Unohtu. Pitää kirjoittaa niin.